Take me away! Anteeksi kuinka? Eikä tää ollut tässä. Ai se on. Kiitos se vaan. on. Vedetäänkö saman tien uusiksi? Vedetään vaan. Joo. Ryhty vauhti päälle. Kuka? Siellä. Kuka? Ha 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 ha. Eiks toi ollut ihan ok? Tää on niinku dyy, mut bassu menee suoraan siihen. Niin joo. Se pikkasen kuulostaa oudolta. Sulla sä vedät sen. Tähän me aloitellaan sitten joo. Laittaa tohon sitten. Siihen joo. Täällä ei polteta, no smoking. Vittu lähti muuten vittu hienosti sen pää. Kato! Ui! Can't you hear me awaiting? Listen to the sounds of your mind. Oho. Oho. Taisi tulla vähän kalliimpi levy. Mutta ei se mitään, hyvä ovihan tämä on sinänsä kyllä. Hello there, I wanna introduce my new sound engineer, Mr. Goldfinger. Bladam, badadam, bladadadam. Se on hyvä. Sieltä laidalta, joo.
Toi on hyvä. Vai mitä, Janne? Helvetin hyvä. Se ei ollut ton kameran mikki, kun meni ruumaan. Joo, ei ollut mikrofoni. Voisi laittaa itse asiassa pola. Ammattireiskat työssään. Joo. Mutta tässä tulee sellainen tuntu, että tässä on kuitenkin tilaa tässä autossa edelleen, vaikka tämä näyttää tää ahtaalta. Tila-auto. Mä en harrasta tällaista takapenkillä istua. Maestro hyppää lauteille. Missä on se kossa? Just meinasin äsken kommentoida, että miten voit olla selvinpäin oman videosta tekotilaisuudessa. Niin ja varsinkin takapenkillä. Niin. Yritän näille jätkille sanoa, että ei tää oikein tällainen niinku beachy meininki, niin ei se Suomessa talvella onnistu. Tässä pitäisi tulla hula-hula-tyttöjä ja kaikkea, Niin, mutta ei se välttämättä toimi. Joo. Niin, eikä noin muovipalvutkaan, ei ne hyviltä näytä ihan oikeesti. Ei ne ole yhtään hyvät. Joo. Hiekkaan yritti roudata, tää on oli hyvä hiekkasakkia kohta. täynnä äsken. Just. Vituttaako sua vieläkin se pyttipannu? No vituttaa tietysti, saatana. Tärkeintähän näissä meiningeissä on artistin pysyä poissa tieltä. Vai mitä, herra tuottaja? Kyllä se näin on, mutta ei se ikin niin toteudu. Tää on muuten se sama kaveri, joka loukkasi Toni Alkansa, joka huusi siinä yhdessä klipissä aika lujaa. Tää ei oo se jälkeen, että se laikkaa. Mä oon täällä ihan vaan tarkkana. Okei. Uima Joo. Siis... Mennään vakikasta alas. Sen jälkeen tuolla se otto, että on tehty ylös. Yes, about our crew, I think they're really active and I think they're using the energy in the right places. Brilliant work. I can't be happier as a producer. What about this Mr. Condom? Well, this Mr. Condom, he's the mascot of our shootings. Safe sex. Wow. Sonja luovuttaa treenitossut. Sen vanhat Vanhat treenitossut. Joo. Ne on vähän unwashed. likaset ja hikiset ja sit niissä lukee, että lots of love. Rakkaudella Sonja. Toi on muuten kova juttu. Split screen. Niin älä tolle, jotenkin tolleen. Pää vähän tolleen, joo. Kyllähän videossa pitää vauhtia olla. Teet sen ruhjeita. Ei, kato johonkin alemmas, johonkin tuon sängyllä. Ja ole hyvä! Vitu hyvä.